Tämä on Radikaalin luovuuden haastattelusarja. Aalto-yliopisto perusti Radikaalin luovuuden keskuksen tutkiakseen luovuuden olemusta ja etsiäkseen todellisia mahdollisuuksia globaaleihin muutoksiin. Mun nimi on Emilia Hernesniemi ja olen elokuvaohjaaja. Tämä haastattelusarja perustuu haastatteluihin, jotka sain tehdä kuvatessamme Radikaalin luovuuden dokumenttielokuvaa. Elokuva on kiertänyt maailmaa ja avannut keskustelua riskinotosta, yhdessä toimimisesta, uskosta unelmiin ja tulevaisuuteen. Ihmiset tässä haastattelusarjassa ovat luovia, älykkäitä ja erikoisia omilla tavoillaan. Tämän jakson vieras on rohkea ja perinteinen suomalainen mies, joka käsittelee viisautta tarinoiden kautta. Hänellä on kokemusta politiikasta, diplomatiasta, rauhan välittämisestä ja DJ-keikoista. Tervetuloa jaksoon, Pekka Haavisto. Mitä ajattelette siitä, että onko juurikin siinä joukossa se luovuus vai ajatteletteko esimerkiksi itse yksin luovemmin? Silloin kun me tehtiin Pienlehtiä, Kompostilehtiä ja Suomi-lehtiä, niin Pekka Sauri oli mukana tekemässä ja meillä on hyvä pitkä ystävyys siltä ajalta ja me aina riideltiin tästä asiasta. Eli mä aina sanon, että se luovuus ja ajatukset syntyy yksinäisyydessä ja vetäytymisen kautta. Ja Pekka Saurille ne oli aina keskustelun ja prosessien kautta. Ja tämä oli sellainen jatkuva jännite siinä, että mistä ne uudet ajatukset tai asiat lähtee. Niin, siis mä oon aina ennen ajatellut myös sitä, että se on niin, että kuitenkin yksin loppujen lopuksi. Joo. Ja sitten myös se, että vaikka tyyli, että täytyy mennä metsään tai just olla niin, vielä se yksin. Ja sitten, että onko se kuitenkin itse asiassa, että se on se tunne, mikä tulee siellä metsässä. Mutta oikeasti asiat tapahtuu sitten, kun on niinku liikaa. Ja kyllä se on niinku varmaan, että jotenkin ne molemmat elementit tarvitaan. Mä luulen, että se metsä ja se ryhmä, molemmat tarvitaan. Sellaista mä olisin kysynyt, jos me puhutaan vaikka Sudanista ja sitten luovuudesta. Käännetään tämä toisinpäin, että miten tuollaisessa tilanteessa, onko siellä luovuutta? Onko ihmisen mahdollisuus käyttää luovuutta? Mä oon käyttänyt tämmöistä esimerkkiä kuin vaikka katutappelijan luovuus. Niin mikä se on se luovuus, milloin luovuus syntyy? Onko se pakosta vai onko se, miten te näette sen, onko se? No jos ajattelee rauhanneuvottelutilannetta, niin nehän on hirveän ahdistavia tilanteita sen takia, että siellä ihmisiä kuolee samaan aikaan, kun neuvotteluja käydään. Ne, jotka neuvottelee, on ahdistuneita siitä, että saako he sellaista tulosta, jonka he voi niin kuin omilleen myydä. Ja mä oon ollut monessa semmoisessa tilanteessa, jossa sä ikään kuin vedät sitä neuvottelijaa mukaas ja saat sen nimen vaikka siihen paperiin tai sen suostumuksen, mutta sitten hän tavallaan herää siitä kuplasta, että miten hitossa hän tämän saa omilleen markkinoitua. Sitten mä oon mennyt joskus mukaan sinne, kun hän lähtee markkinoimaan sitä omilleen, että siellä on se kansainvälinen neuvottelija mukana kertomassa, miksi tämä on hyvä, tavallaan tukemassa sitä, että tämä ei ollut surkea tulos nyt heidän ryhmänsä kannalta. Mutta siinä on paljon eri niin kuin menetelmiä, mitä pitää käyttää toisaalta se ihmisen saamiseksi mukaan, mutta sitten sen ymmärtämiseksi, että hänen pitää myydä se kaikille niille, joilla on ne aseet siellä ja näin poispäin. Ja sitten toinen on se aikapaine, että samaan aikaan on se, että taistelun olisi pitänyt loppua mieluiten eilen. Ja toisaalta sille prosessille pitää antaa kaikki aikaa. Ei mitään kiirettä. Ja se on se niin kuin rauhanneuvottelun paradoksi, että sä tavallaan pysäytät kellot ja sanot, että kellään ei ole mitään kiirettä. Että me voidaan istua täällä ikuisuus. Että istutaan täällä, kunnes tulee tulos. Ei ole mitään kiirettä, koska jos sä alat tuoda siihen sen kiireen, joka on siellä talon seinien ulkopuolella, niin se menee kiville se neuvottelu. Että se rauha ja se, että on kaikki aika käytössä, on neuvottelun kannalta tärkeää. Vaikka sä tiedät koko ajan, että joka hetki ihmisiä kuolee tai taloja tuhoutuu tai jotain pahaa tapahtuu, kun täällä vaan neuvotellaan eikä tule tulosta. Mä hyppelen eri aiheisiin. Nyt mä menen Suomeen. Mitä te näette, että Suomessa voitaisiin tehdä? Mitä voitaisiin kutsua radikaaliksi luovuudeksi? Mikä on sellaista, jos me puhutaan vaikka utopiasta tai unelmasta, mitä Suomi voisi olla 5 vuoden päästä tai 500 vuoden päästä, jos me asetettaisiin sellainen tavoite? No, mä kerron tässäkin vaan tarinan. Olen ollut eduskunnassa ja ministeriössä käy paljon eri delegaatioita, paljon ihmisiä ja kertomassa
mikä on heidän unelmansa ja millainen Suomi pitäisi olla, tai joku hanke, joka on heidän unelmansa, tai joku projekti. Ja mulla kävi suomalaisia tuulivoimarakentajia ja he sanoivat, että tajutteko, että me istutaan täällä kultakaivoksen päällä. Että Suomessa tuulee aina, meillä on hyvät tuuliolosuhteet, meillä on vakaa kalliopohja, jonne voi tuulivoimaa rakentaa. Meillä on kohtuullinen metsäautoverkkotie, jota pitkin voidaan nämä huollot hoitaa. Meillä on hyvä sähköverkko, kantaverkko, jota kautta energiaa voidaan siirtää. Meillä menee merikaapeleita, joita kautta sitä energiaa voidaan myydä naapurimaihin. Että maailmassa ei ole parempaa paikkaa niin kuin tuulivoiman rakentamiseen. Ja sitten kun me tehdään tämä, niin me voidaan siirtyä vetytalouteen, käyttää vetyä hyväksi. Me voidaan tehdä vaikka vihreätä terästä. Että me ollaan energian viejä ja vihreän teräksen maa ja meidän teollisuuspohja voi kasvaa. Ja se kuulosti kaikki tosi hyvältä. Ja sitten mä kysyin näiltä nuorilta kavereilta, että mitä te tarvitte, että tämä toteutus, tämä visio? Niin vastaus oli, että me tarvitaan vain sitä, että te ette puutu millään tavalla tähän. Että te ette estä tämän toteutumista. Älkää tehkö mitään. Ja se oli semmoinen jännä hetki poliitikoille, kun joku käy kertomassa jostain hienosta hankkeesta. Ja se pyyntö on, älkää tehkö mitään. Älkää puuttuko tähän, antakaa meidän hoitaa tämä juttu. Mikä teidän vastauksenne oli? Vastaus oli se, että kuulostaa loistavalta, painakaa päälle. No onko sitten Suomessa, jos me ajatellaan suomalaista tyyppiä missä tahansa Suomessa, ei ole väliä missä syntynyt, mutta jos me puhutaan sellaista ikään kuin yleistetään, että on joku suomalainen tapa ajatella, olla, mä en tiedä onko sellaista, mutta jos me ajatellaan, että olisi tämmöistä jotain tyypillistä, millaista luovuutta Suomen kansalainen voi tällä hetkellä käyttää? Verrattuna vaikka Sudanin kansalaiseen, mikä se on se, mitä meillä on, tai mitä heillä on, tai mitä meillä ei ole? Luovuus on aina sitä, että sä astut jonkun askeleen, jota sä et niin kuin sillä normaali päivärutiinilla niin kuin astuisi. Sä teet jonkun syrjähypyn sun normaali rutiineihin. Mulla on sellainen kaveri, joka on vanhoillisessa liikkeessä ja ollaan puhuttu itse asiassa ympäristöasioista ja tämän tyyppisistä. Ja sitten kerran hän sanoi, että äiti käski sun tulla suviseuroihin, eli tähän vanhoillisessa liikkeen kokoontumiseen. Ja mä ajattelin, että enpä ole kyllä koskaan käynyt. Ja sitten yhden kaverin kanssa, sitä oli ensimmäinen kerta kun käytiin, niin oli Porissa ja vähän ennen Poria on tämä mainos, missä on tämä paikallisradio, jota he tuottaa ja pantiin paikallisradio päälle ja siellä tuli joku tämmöinen sinä syntinen nainen, joka olet langennut tyylinen saarna juuri silloin ja sitten tultiin sinne kentälle ja hirveän hyvä vastaanotto. Ihmiset otti loistavalla tavalla vastaan ja keskusteltiin ja joku tuli sanomaan, että hei, että kun meitä yhdistää tämmöinen vähemmistökokemus, että me koetaan olemaan vähemmistö ja sä koet olevasi vähemmistö, että voidaan puhua tästä vähemmistökokemuksesta. Ja sitten käytiin tapaamassa tyttöä, joka oli irronnut siitä liikkeestä, mutta kävi näillä suviseura tapaamassa vanhoja kavereita. Ja sitten oli välillä vähän covidia ja sitten tuli viime kesänä Lopella suviseurat. Ja tämä mun kaveri kysyi kanssa taas, että tuutko käymään, että tuu katsoa, miten me rakennetaan 100 000 ihmiselle vesihuolto, ruokahuolto ja tämmöinen. Että koskaan hän ei tiedä, koska täällä Suomesta tulee tämmöinen tilanne, että pitää järjestää näin. Mä sanoin, että mielellään tuun katsomaan ja tavattiin niitä rakentajia ja näin poispäin. Sekin oli hyvä kokemus. Se oli kiinnostava kokemus. Tutustuttiin siihen rakenteeseen ja kävin siellä, oli hyvä vastaanotto. Ja sitten taisi olla Pride samaan aikaan. Ja mä valitsin nyt näiden kahden välillä tällä kertaa tämän Lopen suviseurat. Ja europarlamentaarikko Laura Huhtasaari oli sitten muistaakseni twiitannut, että vähän niin kuin negatiivisesti Prideista, että mieluummin olisi vaikka suviseuroilla. Ja sitten nämä mun lesterlaiskaverit vastasivat, että joo, Pekka onkin jo täällä. Se oli musta aika hyvä hetki, jolloin se pakan sekoittaminen, eli sen askeleen ottaminen, mitä ei niin kuin normaali arjessa ota, niin tuo aina jotain uutta ja tuo uusia kontakteja, tuo uutta ajattelua, avartaa maailmankuvaa. Ja se myös, että meillä pitäisi olla niin kuin tavallisilla suomalaisilla mahdollisimman erilaisia ystäviä, jotka on eri alakulttuureissa, ajattelee eri tavoin ja muuta. Sehän rikastuttaa ja se tuo meille luovuutta. No entä sitten Sudanin kansalainen? Minkälaista luovuutta? Onko siellä enemmän sitä vai katoaako se tuommoisessa tilanteessa? No eihän se, jos olet kriisin keskellä
niin sä ajattelet tietysti seuraavaa päivää, sä ajattelet perhettä, sä ajattelet sukulaisia, sä ajattelet sitä, miten sä saat oman perheesi ja sun läheisesi turvaan. Ja pakolaisuushan on sitä turvaan menemistä tällaisessa tilanteessa. Siellä on lähtenyt kymmeniä tuhansia ihmisiä nyt vaikka pääkaupungista Khartoumista näiden sotatapahtumien keskeltä pois. Ja he luottaa hirveän paljon omiin verkostoihinsa. Et kun mä soitan näille tuntemilleni ihmisille ja kysyn, miten menee ja mitä tapahtuu, niin ne omat verkostot sekä siellä maan sisällä että maan ulkopuolella auttaa paljon. Ja näin on tapahtunut vaikka Venäjällä viimeisen vuoden aikana, kun on tullut paljon nuoria, on lähtenyt pakoon asevelvollisuutta ja muuta. Mä oon ollut moniin ystäviin yhteydessä, niin se yhteisö niissä kriisitilanteissa saattaa kannatella sua ja auttaa sua ja tehdä sulle palveluksia, joista sä ajattelet, että sä teet ehkä jonain päivänä heille palveluksia ja näin poispäin. Niin sähän käytät valtavan määrän luovuutta pelkästään siihen niin kuin päivästä päivän elämiseen tämmöisessä tilanteessa. Mitä kirjat merkitsee ja onko niillä mitään tekemistä luovuuden kanssa? No mä oon huomannut, että kun tulee ikään, niin sitten samat tietyt kirjat on niitä, mihin niin kuin jonain tiettynä hetkenä tarttuu. Tai ne on niin kuin tärkeitä. Joillain on tämmöinen teoria, että kirjoista tulee energiaa jo pelkästään siitä, että ne on siinä hyllyssä. Että se riittää. Sä näet niiden selät ja ne on siinä. Ja mulle on ollut tärkeitä jotkut itämaisen filosofia, vaikka Lao Tsen salaisuuksien tie. Tai en ole lukenut Machiavellia koskaan, mutta luen Garcianin Viisauden käsikirjaa, joka on tämmöinen vanhan munkin tekemä teos. Ja luen Bertolt Brechtin runoja tai luen Pablo Nerudan Andien maininkeja. Semmoiset kirjat on mulle tärkeitä ja pidän niitä hyllyssä niin kuin aina saatavilla lähellä sitä tilannetta, että muistaa jonkun lauseen ja miettii, että siellä se oli, mutta missä muodossa se tarkkaan ottaen oli. Että kirjat on hirveän tärkeitä ja sitten äänikirjathan on tullut nyt niin kuin maailmaan mun suomalaisista uussuosikkeihin kuuluu Joonatan Tola ja tämä Punainen planeetta, joka kertoo tavallaan aika risaisesta lapsuudesta, taiteilijaperheestä, taiteilijakodista, mutta äänikirjana hänen kirjansa on aivan loistava. Tai sitten jotakin saamelaiskirjailijoiden Niklas Holmbergin tätä Halla-Hella-kirjaa, niin on kuunnellut myös hänen itsensä lukemana. Loistava. Mä mietin sitä, että me ollaan haastateltu paljon ihmisiä, jotka on tosi eri aloita. Jäätutkijoita, matemaatikkoja, neurologeja, jonkun verran tietenkin taiteilijoita, muotoilijoita. Mutta mä mietin sitä, että mä oon ihmeissäni siitä, että kun mä kysyn, että minkälaisia harrastuksia teillä on, niin yleensä just tämä lukeminen jännästi tulee sieltä, koska toisaalta on myös porukoita, jossa ei enää ikään kuin lueta, mikä on myös ymmärrettävää. Mä mietin, että mitä se lukeminen onkaan, koska tuntuu, että siitä on apua ihan sama, mitä tutkimusta tekeekään. No harrastuksista pitää kertoa, kun mä olin nyt jo pari vuotta sitten, jolloin vielä oli mahdollista tavata myöskin Venäjän ulkoministeri. Me oltiin Islannissa ja Arktisen neuvoston kokouksessa, missä on 8 jäsenmaata. Siinä on Pohjoismaat ja Kanada ja USA ja Venäjä. Ja kaikista oli ministerit paikalla. Me oltiin Islannissa ja sitten illalla istuttiin vähän niin kuin keittiön pöydän ääressä, 8 ministeriä syömässä. Ja sitten ruvettiin puhua harrastuksista ja silloinen Kanadan ulkoministeri oli avaruuslentäjä taustaltaan. Että hän oli niin kuin avaruuslento oli harrastuksessa. Ja Norjan naispuolinen ulkoministeri harrasti laskuvarjohyppyä ja sitten mä niin kuin mietin, että mitä mä voin sanoa. Mä korjaan vanhoja kuplia, vanhoja volkkareita ja tämmöinen hyvin epävihreä harrastus. Ja sitten Venäjän ulkoministeri Lavrov rupesi kertomaan, että hän niin kuin karkaa Datsalleen aina välillä tätä niin kuin turvallisuusaparaattia. Että hän ajaa itse autolla sinne mökilleen ja kaikki kuunteli aika niin kuin kiinnostava. Ja sitten Blinken, USA:n ulkoministeri, sanoi, että voit sä ajaa autoa itse. Että antaako se sun ajaa autoa? Ja totta kai, että hän vaan karkaa turvamiehiltään ja Blinken sanoi, että no hän ei saa ajaa autoa, eikä hän saa mennä edes vaimonsa kyytiin turvallisuussyistä. Ja sitten Lavrov vastaa, joo, mutta meillä onkin vapaa maa. Viittasi Venäjään ja näin poispäin. Semmoista keskustelua tästä ministeriöiden harrastuksista, mutta huomasin siinä, että paljon aika omintakeisia harrastuksia sitten ihmisillä voi olla, mutta varmaan lukeminen on kaikilla.
Mä en tiedä, onko tämä luovuutta tai liittyykö tämä siihen, mutta että kun keskustelette tällaisen pohjois-afrikkalaisen islamistin kanssa, niin mitä sitten kun syntyy sellainen ystävyys tai syntyykö sellaista tai miten sellaisen ihmisen kanssa ollaan, josta saattaa ajatella, että hän tekee aika paljon asioita kyseenalaisesti? No juuri ehkä tämän Sheikh Awesin, joka oli terroristilistattu ja on vieläkin. Ja hänen kylissään kivitettiin tyttöjä uskottomuudesta ja esiaviollisista suhteista ja muuta. Ja me käytiin tästä aina niin kuin äärimmäisen vakavaa ja syvää keskustelua. Ja sitten kuitenkin jollain tavalla syntyi niin kuin monissa asioissa semmoinen jännä keskusteluyhteys, että hän oli hirveän rehellinen. Hän kertoi, mitä tapahtuu ja mitä on menossa. Ja sille pitää antaa niin kuin arvoa. Ja huomasin, että hänen kanssaan ei kovin moni saanut sitä samanlaista keskusteluyhteyttä. Onhan se aina, se voi olla niin kuin arvokas jonain hetkenä. Hänen kaltaisensa ihminen pitää saada mukaan Somalian rauhanprosessiin. Ja hän on edelleen vähän tämmöinen troublemaker ja monet niin kuin kysyy edelleen, että hei, että sähän tunnet sen tyypin, että sullahan on niin kuin kontakti siihen tyyppiin. Johan se on arvokasta. Ehkä yksi toinen kokemus Sudanista oli tämmöistä vähän kaukovaikuttamista, että mä olin tullut jo EU-tehtävistä ja YK-tehtävistä, palannut eduskuntaan ja seurasin sitten Sudanin uutisia lähinnä screenin kautta, katoin BBCltä tai Sudan Tribuneista, mitä on tapahtunut. Ja sitten yhtenä päivänä eduskunnassa huomasin, että Pohjoisessa Sudanissa on kaapattu öljyjalostamolta ulkomaisia työntekijöitä, otettu panttivangiksi. Sitten mä rupesin miettimään kaikkia sudanalaisia kavereita, niin että kukahan nyt olisi ottanut panttivankeja sieltä. Ja rupesin miettimään sitten sellaista Khalil Ibrahimia, joka johtaa Justice and Equality Movementia, tai johti silloin, nyt hän on jo edesmennyt. Ja ajattelin, että mä pirautan Khalilille, että mulla oli Khalilin satelliittipuhelin, että Khalil, että mä istun tämän Suomen eduskunnassa ja siellä on otettu panttivankeja Pohjoisessa Sudanissa öljyjalostamolta kansainvälisiä ihmisiä. Että saatut tietämään, kuka on ottanut. Ja Khalil, joka aina korosti paitsi islamilaisuuttaan, niin rehellisyyttään, sanoi, että joo, että ne oli mun miehet, jotka niin kuin kävi ottamassa panttivangit. Ja mä kysyin, että miksi teitte tämän? Sanoi, että koska tämä palvelee Sudanin hallintoa tavallaan, tämä business siellä ja muuta. Ja sitten mä sanoin, että mä luulen, että sä oot tehnyt nyt just teon, että sä oot levittänyt tätä sotaa siviileihin, ulkomaisiin siviileihin. Ja mä sitä paitsi luulen, että tämä on sun uskonnon vastaista. Me oltiin puhuttu Khalilin kanssa niin kuin iltakausia uskonnosta ja hän sitten sanoi, että ajattelet sä oikeasti noin. Ja mä sitten sanoin, että kyllä mä ajattelen näin. Ja sitten hän sanoi, että hei, että mä soitan sulle iltapäivällä. Ja sitten mä ajattelin, mä olin eduskunnassa. Mä ajattelin, että no, että sitä Khalilin soittoa ei varmaan kuulu, että se nyt vaan sanoi näin. Mutta sitten se iltapäivällä puhelin soi ja Khalil soitti, että joo, että hän on puhunut niin kuin miestensä kanssa. Ja kun sä sanoit, että tämä on hänen uskontonsa vastasta, niin hän jäi miettimään sitä. Ja sä taidat olla oikeassa. Hän sanoi mulle. Mä sanoin, että okei. Ja sitten hän sanoi, että tuu hakemaan nämä panttivangit pois. Ja mä sanoin, että hei, että mä oon täällä eduskunnassa, mulla ei ole mitään suhteita oikeastaan enää mihinkään. Mä en ole missään virassa, mulla ei ole myöskään mitään helikopteria. Että käykö jos mä soitan YKlle ja YK-tyypit tulee sitten ottaa sun yhteyttä. Ja sitten sanoi vähän, että no ei he oikein YKsta tykkää, mutta jos ei nyt mitään muuta löydy, niin kai sekin käy. Ja sitten mä soitan YKon. Päin mä ajan Sudanin pääkaupunki Khartoumiin ja sanoin, että mulla olisi pari panttivankia tuolla, pitäisi käydä hakemassa pois. Ja sitten älä sotke Pekka meitä tähän, että me ei haluta kuulla mitään tästä, että tulee vaan vaikeuksia, että nämä on taas jotain näitä sun kontakteja ja tämmöistä. Mutta okei, että ei sitten. Ja sitten mä mietin, että mitä mä seuraavaksi tekisin ja soitin kansalliselle punaiselle ristille Geneveen ja sanoin saman asian, että mulla on pari panttivankia tuolla, jotka pitäisi hakea pois, tai ei mulla, mutta muilla tutulla. Ja hän sanoi, että joo, että no tämähän, ainahan se onnistuu, että he soittaa punaiselle puolikuulle ja eiköhän sieltä järjesty, että anna vaan yhteystiedot. Ja niin mä annoin ja näin se meni ja sitten en kuullut mitään. Parin päivän päästä katoin taas screeniltä ja sitten siellä oli pieni uutinen, että panttivangit vapautettu Sudanissa. Sitten mä ajattelin, että jes, että se toimi. Että se keskustelu, mikä oli ollut hänestä ja hänen uskonnostaan Khalil Ibrahimin kanssa, niin vaikutti siihen, että pystyi vetämään juuri siitä narusta, mikä tarvittiinkin. Ja sitten just kun mä puhuin ystävyydestä, niin mä mietin, että onkohan ystävyyden toinen nimi yhteys?
Joo, yhteys, joku sellainen, että ihmistä on niin kuin mahdollista ja joskus helppoakin puhua toisilleen. Ja kyllähän se lähtee siitä, että sä oot kiinnostunut ihmisen maailmankuvasta ja ajattelusta, vaikka se olisi hyvin erilainen omassa kanssa. Mulla olisi yksi kysymys vielä. Onko se ok? On kai. Riippuu kysymyksestä. No, tämä liittyy tällaiseen, kun taas palaan tähän, kun ollaan haastateltu paljon ihmisiä ja erilaisista taustoista, mutta ei kuitenkaan hirveän erilaisista taustoista. Että oikeastaan me ollaan haastateltu aika paljon akateemisia ihmisiä, Helsingissäkin asuvia, suurin osa. Voidaan lisätä vaikka englanninkielisiä, suomenkielisiä tai monikielisiä ja monella tavalla, niin kuin jolla on jonkinlaisia etuja. Niin miten te näette, vaikka jos me puhutaan Aalto-yliopistosta, joka on muutakin kuin koulu, tämä on instituutio ja vaikka mitä, niin miten te näette, että miten vaarassa me ollaan siinä, kun me muodostetaan sellainen kupla, sanotaan, että mä kuulun vaikka siihen kuplaan, että miten me voidaan välttää se, että me ei tehdä kuplasta elokuvaa kuplalle? No, ehkä mä jaan taas jonkun kokemuksen, jossa on itse pyrkinyt siitä omasta kuplasta vähän niin kuin puskemasta kuplan seiniä, voi sanoa näin, niin sieltä kuplasta pääsee ulos, mutta vähän isommalle puskemaan niitä seiniä. Politiikassa ainakin ja poliitikon elämässä se, että sä pystyt niin kuin uusiutumaan, on hirveän tärkeää. Ja mä oon koittanut sanoa kaikille nuoremmille kollegoille myöskin omassa eduskuntaryhmässä ja muuten, että pidä itsesi niin kuin virkeänä ja avaa itsesi uusille asioille ja tapaa ihmisiä, joita sä et muuten tapaisi ja mene niiden rajojen yli, puhuu toisella tavalla ajattelevien ihmisten kanssa ja ole utelias. Suomessa on käyty täällä jengiväkivaltakeskustelua ja jengikeskustelua nyt jonkun aikaa ja pidetty Ruotsia semmoisena niin kuin referenssinä, että mennäänkö me Ruotsin tielle ja mitä tapahtuu. Ja silloin kun oli tämä räppäri Einarin murha Ruotsissa muutama vuosi sitten, niin mäkin rupesin miettimään, että tämä on aika kova juttu, kun nuori räppäri ammutaan niin kuin kadulle tai kotiovelleen tai mihin nyt ammuttiinkaan. Ja yhteiskunta vaan elää niin kuin normaalia elämää sen jälkeen. Ja itse asiassa näitä nuoria on ollut niin kuin kymmeniä, ellei satoja, jotka on joutunut tämmöisen väkivallan uhriksi. Sitten mä tapasin jossain ihan saamelaisnäyttelyssä Kansallismuseossa räppäri Palefacein, joka on tunnetusti intellektuelli, ja kysyin, että pitäisikö olla huolissaan ja näin poispäin. Ja hän oli miettinyt sitä samaa asiaa itse asiassa vähän niin kuin oman musiikkigenren näkökulmasta ja sanoi, että musiikkihan vaan heijastaa kaikkea sitä, mitä ihmiset kokee, ja räphän ei aiheuta väkivaltaa, vaan kuvaa sitä väkivaltaista, niin kuin niitä tunteita siinä yhteisössä tai eri yhteisössä ja näin poispäin. Ja sitten mä sanoin, että tämä olisi kiinnostava keskustelun aihe, että saataisiko me joku porukka koolle. Ja sitten saatiin Säätötalolle hienoon ympäristöön niin kuin Mikael Gabriel ja Hassan Michael, nuori somaliräppäri ja Molly Brossin kaverit, nämä nuoret, paljon se outfit maksaa, tyyliset kaverit ja poliisi ja aseman lapset ja nuorisotyöntekijöitä ja Itäkeskuksesta, Itä-Helsingistä lasten vanhempia, jotka oli huolissaan tästä ja tehtiin semmoinen täydellinen niin kuin mylly ja täytyy sanoa, että 2 kertaa kokoonnuttiin ja nyt varmaan kokoonnutaan vielä uudestaankin, niin sillä porukalla ja kyllä se avasi niin kuin ihan hirveästi niin kuin suomalaista, millaista on olla vaikka maahanmuuttaja, lähiölapsi. Se oli joku kaveri, joka sanoi, että hän aina pelkäsi pientä huostaanottoa, koska maahanmuuttaja-äiti ei puhunut suomea, oli huono täyttää kaikkia papereita ja tämän tyyppisiä. Ja sitten oli aina vähän häpeissään, kun äiti oli veroilmoitusten kanssa oli aina vaikeuksia. Sitten hän ajatteli, että kun hän pääsee kouluun, 7-vuotiaana kouluun, niin vihdoin hän oppii tekemään veroilmoituksia. Ja sitten se kauhea pettymys, mikä on siellä koulussa, kun sä tajut, että sä et vieläkään opi niitä elämän kannalta hyödyllisiä taitoja, millä sä voisit mutsias niin kuin jeesata ja näin poispäin. Ja hirveän niin kuin jänniä tarinoita, joita ihmiset kertoo, millaista on, vaikka on syntynyt Suomeen, mutta syntynyt vaikka tämmöiseen sit yhdenlaiseen kuplaan, joka on vaikka sitten maahanmuuttaja- lähiökupla ja tämän tyyppistä. Ja meillä oli aivan todella intensiivinen hyvä keskustelu. Se meni tunteisiin monella nämä kertomukset. Ja sitten lähtiessä yksi näistä kavereista sanoi, että kiitos, että teitte turvallisen tilan, että jos pystyt keskustelemaan näistä asioista. Että näistähän ei pysty keskustelemaan somessa tai julkisuudessa tai TV:ssä, koska olet heti niin kuin kaikkien ryöpytysten kohteena. Ja itse silloin mä tajusin, että tämä oli kiinnostavaa.
Että eihän sitä pysty puhua eduskunnassakaan. Eihän kukaan kansanedustaja voi siellä, niin kuin, voi vaatia lisää poliiseja ja kuria, katuväkivaltaa ja kovempia rangaistuksia, mutta ei voi mennä sinne niin kuin juurille, tämmöisen ilmiön juurille. Ja nämä on ihan hirveän tärkeitä hetkiä jotenkin politiikassa ja yhteiskunnallisessa vaikuttamisessa, että sä luot jonkun, no ehkä näin, sitä voisi käyttää sanaa turvallisen tilan sille keskustelulle, mitä sä haluat käydä. Ja löydät ne tyypit ja pystyt käymään sen keskustelun ja sitten toivottavasti tulet viisaammaksi ja sivistyt. Ja kaikille tuli sitten semmoinen olo, että hei, että me ollaan keksitty jotain tässä keskustelussa, siinä oli opettajia mukana. Opettajia, jotka on just pystynyt vetämään ne just romahtamassa olevat lapset niin kuin takaisin sinne kouluun. Esimerkiksi löytämään niille sen tekemisen ja osaamisen ja sen alueen, missä ne on vahvoina. Ja juuri, vaikka nämä Molly Brossin kaverit sanoi, että heillä oli niin kuin yksi Maikka, joka tajusi, että nämä tyypit osaa tehdä videoita ja nämä tyypit pystyy tekemään YouTube-kamaa. Ja tavallaan mikä niin kuin oivallus se on ollut se hetki, jolloin sä oot löytänyt sen oman osaamisesi ja pystynyt viemään sitä eteenpäin. Eikö tätä tarvittaisi enemmän? Kiitos tosi paljon. Ihan valtavan hieno lopetus myös. No, käytetään sitä. Mä aina välillä... Mäkin alan jo. Aina välillä jotakin meistä alkaa itkettää. Kiitos. Saanko ottaa mekin pois nyt? Joo, Janne, haluatko sä ottaa? En mä tiedä, oliko siinä mitään luovuudesta. Valtavan hyvä. Siis mä mietin just, että mä en tiedä, mihin toi mun kysymys menee, mutta se meni just taas. Niin, no en mäkään tiedä, mihin se vastaus menee. Me arvostetaan tosi paljon teidän aikaa ja kiitos ihan hirveästi. Mä en osaa oikein sitä niin käsitteellistä sitä luovuutta. Tai mä en pysty sitä määrittelemään. Sitten mä ajattelin, että ehkä näin esimerkkien kautta mennään. Sitä se just mun mielestä...